Jatketaan vielä tosiaan bilettäjän osaomistajista Karita Kotikulma kertomassa fiiliksiä. Miltä tuntui loppusuoralta? No ihan mahtavat, kuten varmaan kuuluu ja näkyi, niin kyllä me taas biletettiin. Te osaatte kyllä bilettää, siitä ehdottomasti kiitokset ja pisteet. Minkälainen porukka team bilettäjään kuuluu? No meitä on eri porukkaa, että siellä on ollut vähän ratsastajia mukana ja sitten on ravi-ihmisiä ja on ystäviä ja sukulaisia, mutta kaiken kaikkiaan me ollaan bilettäjätiimi, me osataan pitää hauskaa. Ja aika hauskaa on saanut ollakin, kun hevonen on mennyt näin hienosti, miltä se on tuntunut? No kyllä, siis tämähän on ihan mahtavaa, että olisihan me osattu bilettää ilmankin noita voittoja, mutta kyllä tässä on nyt saanut tuplasti juhlia. Mistä tämmöinen bilettäjä löytyy? No bilettäjä on meidän kasvattama, tai mun kasvattama, ja sieltä se nimikin tulee, että kun ollaan tällaisia bilettäjiä, niin nyt siellä on kotona syntynyt Bailaaja. No joko seuraavan varsan nimi on mietitty? No joo, se Bailaaja syntyi just 3 viikkoa sitten. Niin. No minkälaiset bileet pystyyn tämän voiton jälkeen? No ehkä tänään otetaan vähän iisimmin, että katsotaan, jos me päästään joku viikonloppu, niin eiköhän sitten tärähdä. Bilepussi on jo ostettu, että sinne mahtuu 34 henkeä. Kuski puuttuu, mutta bussi löytyy. Eiköhän se löydy. Ei muuta kuin onnea voitosta koko tiimille. Kiitos paljon.